Moikka Jaana. No moikka moikka. Mikäs sulla on tässä meneillään? No minä kuule tässä suunnittelen eräälle asiakkaalle framista tilaa. Eli asiakas on pyytänyt multa tilasuunnitelman. Vähän muutetaan seiniä ja seinän paikkoja. On joku tarve. On tietty tilan tarve ja mahdollisesti täältä framista tai rytmikorjaamolta. Ja kun mä tiedän, että minkälaista asiakas haluaa, minkälaiselle henkilömäärälle, toki sitten suunnitellaan yhdessä sitä tilapohjaa, että se olisi mahdollisimman sopiva sille yrittäjälle. Kun mä oon ensimmäisen tämmöisen tilasuunnitelman tehnyt, niin mä lähetän sen sitten asiakkaalle. Ja hän haluaa siihen joko muutoksia tai pieniä lisäyksiä. Niin sen jälkeen ruvetaan neuvottelemaan sitten tarkemmin siitä tilasta ja rahasta ja pituuksista. Voiko sanoa ajallisesti, että jos nyt asiakas vaikka ottaa yhteyttä, niin joo, missä vaiheessa sitten asiakas on täällä vuokralla? No näiskin vaihteloa. Joskus voi mennä niin, että neuvotellaan monta kuukauttakin, mutta sitten taas on tietysti siitä, onko se iso tila vai pieni tila. Että siinä on hirveitä eroja. Että jos puhutaan toimistohotellista, niin ne voi tulla niin kuin tänä päivänä esimerkiksi. Mikä on parasta sun työssä? Asiakkaat. Ehdottomasti asiakkaat. Ja että se, että mä saan niin kuin tavata erilaisia asiakkaita. Ja sitten tietysti parasta on se, kun mä saan vuokratuksi jonkun tila. Niin sehän nyt on erittäin iloinen asia ja mulle kyllä tosi tärkeä. Muuten Sanna, tiedätkö mitä? Mulla alkaa 5 minuutin päästä asiakastapaaminen. No ilman muuta. Okei, selvä.